Mennään sillä mentaliteetillä, että kohdellaan muita sinkkuja kuin mummoja. Ota se omaa mummoa, ei mummoja. 22. Kai. Joo, olkaa hyvä. Painko Kallen demonstroimaan? Ei tarvitse. Se pitää harjoittaa, joo. Mutta sitten lounaaksi tuotiin. Ravintola Louhen purkudinpata kerma... Ravintola Louhen purkudinpata kerma perunoilla ja jossa vapaa-valintaisella salatilla... niin pitkä... Ravintola Louhen purkudinpata... Kalle, menisitkö istumaan Mikaan ja Sannin vai? Ai, sä oot siinä. Joo, 26. Vai 7. 26, joo. Sanni. Sanni. Mistä se tulee? No ei mut se... 32 vai 3, jompikompi. Kaavea. Siinä tapauksessa minä toivotan teille hyvää elämää ja onnellista loppumatkaa. Miten se... Anteeks! Temptation Island repi teidän suhteenne pirstaleiksi. Päätit silti vielä nauraa. Mä en nauranut, kun Jasse nauraa. Mä en oo syvennyt, ellei sä ois syvennyt. Siinä tapauksessa minä toivotan teille onnellista tulevaisuutta ja hyvää loppuun. Rock and roll super train. Ei mulla ollut enää mitään. Yes.